että tätä katsellaan vielä tänäänkin. Jobes Ondieki, mielenkiintoinen mies, 10 maailmanennätyksen Oslossa juossut mies, saattaa yrittää maailmanennätystä myös tällä matkalla. Ao Italahan se on 12.08.39, joten kyllä siihen on juoksemista. Tarkoitus on, että Irlannin Paul Donovan ottaa vetojuhdan tehtävät. On tarkoitus juosta tuollamoisia 62-63 kierroksia. Siihen pitäisi päästä silloin. Tietysti kaikki menisi varsin hyvin ja Donovan siinä kärkipaikan ottaakin. Ei vielä pääse mahdottoman pitkälle. 20-65. Ja nyt on tärkeää nähdä sitten, missä ne miehet ovat tulossa täällä, jotka todella lähtevät tekemään tässä omaa aikaa. Ja Jobes Ondiekihän on ollut korkealla harjoittelemassa, lähti vaimonsa kanssa Davosiin. Lisa Ondieki on mies tai nainen, joka on maratonilla aivan maailman huippuluokkaa, mutta ei kuitenkaan ole kuuleman mukaan tulossa juoksemaan Stuttgartin maratonia. Ja tuossa kun katselee tuota juoksijoiden joukkoa, siinä on ensin näitä niin sanottuja Ondieken takana. On mielenkiintoista nimenomaan nähdä, mitenkä Ondieki, Skaa, Pitok kolmikko käyttäytyy. Mikä on heidän taktiikkansa, taisteluvirensä tänään? Niin, Chelimo on totta kai mukana siinä. Toki anteeksi vielä Chelimo. Eli varmasti toinen osapuoli siitä kuuluisesta 10. No nythän ne joukot ovat sitten koossa ja kun saamme ensimmäisen väliajan hetken päästä, niin nähdään minkälaista vauhtia mennään. Kyllä vauhti on suurin piirtein sitä, mitä on suunniteltu. 2.34 pitäisi olla tonnin väliaikaa, se on 2.34. Eli juuri sitä vauhtia mennään, mitä on etukäteen haaveiltu. 129, Jobes Ondieki on noussut nyt siihen varmasti loppuun saakka. Chelimo perässä. Meidän ruutumme on sen verran pieni, että siitä me emme paljon näe, jos emme luonnosta näe. Naisten keihäästä kerrotaan, että Päivi Alafrantti on heittänyt kahdesti, 59-42 toistaiseksi hänen parhaansa. Jolla viidentenä. Attesta on heittänyt 66-56, Shigolenko 64-90 ja Steffi Nerius Saksasta 63-8. Ja nyt sieltä alkaa sitten löytyä jo juoksuvoimaa lisääkin. Sammi Pitok, jonka pitäisi olla toisena jäniksenä, ottaa siinä paikkansa juuri siinä paikassa, missä ollakin. Jobes Ondieki on tässä vaiheessa juoksussa neljäntenä. Hän on nyt nousee kolmanneksi. Ja sieltä Pitok kuitenkin putosi tästä leikistä pois. Donovan on kärjessä. Ondiekin kannoille on asettunut Khalid Skaa ja Skaalle jäi varmasti paljon sellaista, mitä hän haluaa sopivan ajan tulleen sitten maksaa kalavelkoja ja niitähän tietysti yksi jos toinenkin yrittää, mutta kuvitelkaa, kun tämä juostaan kierros 62-63, niin on se aika kovaa vauhtia. Erittäin kovaa. Se antaa aina televisiosta hieman väärän kuvan. Vauhti on todella hirveätä ja kun sitä tehdään 12,5 kierrosta ilman lepopaussia, niin silloin kyllä mennään niin kuin mennään maailmanennätysvauhtia. 9.509. Edelleen ollaan suurin piirtein maailmanennätysvauhdissa. Nyt kaivattaisiin Frank O'Mara vauhdittamaan tätä juoksua, näin on suunniteltu. Miehen numero on 139 ja kun ajatellaan, että kolmosen väliaika pitäisi olla 7.46, niin on tämä tosiaan kovaa meininkiä. O'Mara vetää porukkaa. Aivan, näin juuri. Ondieki. Sitten on Skaa ja sitten Chelimo, Pitok. Jälleen Kenimalta tällä kaudella ja totta kai se on ihan kelpo korkeus ja sitä kannattaa yrittää. Nyt toivotaan vain, että Frank O'Maran vauhti pitää niin, että tästä tulee kunnon kilpailu tai sitten niin, että sieltä lähtevät Ondieki ja kumppanit tosiaan menemään semmoista tahtia, mitä on odoteltu. Kyllähän Ondiekin tuo pystyaskel on edelleen tehokas. Skaan näette siinä 125 on Chelimo sitten siinä Skaan kannoilla. Näinköhän tuo kaksitaistelu uusiintuu. Toivottavasti aivan rehdeissä merkeissä juoksua juostaan ja kyllä minä uskon, että näin tapahtuu. Erittäin monta miestä mukana ja ollaan 13 minuutin vauhdissa. Tässä juostaan maailmantilasta kyllä varmasti uusiksi. Se on syytä juostakin. Ismail Kiruin 13.06 on maailmantilaston kärkiaika tähän mennessä ja Kirui on mies, joka nousee nyt Skaan rinnalle. Hänhän on Chelimon veli, vaikka sukunimi onkin kokonaan erilainen. Siellähän on Keniassa vähän omat nuo perheenmuodostussäännöt sun muut ja siellä saattaa nimi olla sitten ihan mikä hyvänsä. Mutta joka tapauksessa mennään kovaan. Nyt on aivan siinä ja siinä, onko tuo vauhti sitä, mitä tässä pitäisi olla, mutta kyllähän Frank O'Mara tehtävänsä osaa, mutta pystyykö, jaksaako?
Se onkin sitten vähän uusi kysymys. O'Mara on ollut kyllä tuossa nyt voipunut. Vauhti on nimittäin kyllä 3000 metriä, kun se juostaa alle 7.50, niin se on aina kovaa vauhtia ja pelkäänpä, että hieman on pudonnut. Parikymmentä sekuntia aikaa maalin kohdalle, jotta ollaan tässä ihanevauhdissa vielä, eli maailmanennätysvauhdissa. Kyllä tässä aika kovaa mennään joka tapauksessa edelleenkin. Ei tässä vielä ole siitäkään vauhdista luovutettu. 10 sekuntia maailmanennätysvauhtiin. 7.46 pitäisi olla väliaika. Eli juuri sitä vauhtia kello mennään. käy oikeaan tahtiin. Kyllä Frank O'Mara on loistava jänis. Ja nyt katsotaan riittääkö voimaa sitten muilla. Nyt mennään maailmanennätysvauhtia. Ondieki vie joukkoa, Ska aivan kannoilla. Kyllä tässä tosiaankin mennään sellaista vauhtia, että siinä on monella ihmettelemistä. Kun Said Aouita juoksi 3000 metriä, silloin 7.46, 5000 metriä maailmanennätyksen tehdessään. Ollaan juuri samassa vauhdissa. En tiedä miten kauan Ondieki haluaa olla tuossa nyt vetäjänä ja mitä Ska haluaa tehdä. En usko, että Ska haluaa vetää, hän haluaa voittaa tämän juoksun. Mutta toisaalta kenialaisia on mukana myös Richard Chelimo, joka varmasti kyttää taas Skaata ja haluaa maksaa kalavelkoja. Vihdoinkin on tulossa juoksu, jossa monta miestä voi juosta kovan ajan saman aikaan. On nyt suurin piirtein kierros vielä matkaa tuohon 4000 metrin väliaikaa. Sen jälkeen katsotaan, missä sitten loppujen lopuksi mennään. Ondiekin vauhti ei ole minusta yhtä herkän näköistä kuin se oli Oslon 10. Se on hirveetä, mutta Ondiekin tyyli on sellainen, että se näyttää että kaikkea tapahtuisi. Skaallehan tässä pedataan kyllä juoksua, jollei nyt Richard Chelimo tuu siinä ja alkaa blokkaamaan tätä. Suoran päässä silloin ollaan 4000 metrissä. Ja aika lähellä maailmanennätysvauhtia. Hieman on vauhti hidastunut. Se on kyllä myönnettävä, että pitää juosta kovemmin kuin Aouita. Ei paljon, mutta kuitenkin 3 sekuntia Aouita maailmanennätysvauhdista ollaan jäljessä. 2.42 meni tämä kilometri, joten nyt on pantava sitten juoksuksi. 122. Mistä ilmestyy Francesco Panetta tähän? Panetta tuli taustalta ja haluaa myös johtaa erittäin kovaa aikaa. No Panettahan on aikanaan juossut maailman ennätyksiä sun muita ja kyllähän Panetta on kova mies, siitä hän ei ole epäilystäkään. 129 on Ondieki, Chelimo siinä välissä ja sitten tulevat etiopialaiset ja tulee Ska. Nyt pitää juosta, nyt ei enää nimittäin auta leikkiminen, nyt on mentävä täysillä. Siellä ilmestyy niin yllättäen tuolta tuo Francesco Panetta. Niin, että minä en avannut, että minä jo luulin, että onko hän ajettu kierroksella kiinni. Hän oli putoamassa joukosta, mutta sai kummasti voimia ja juoksee tällä hetkellä kovaa aikaa. Kyllä siellä kovaa mennään. Nyt mennään niin kovaa, että nyt alkaa kohta olla jo toisella Etiopian miehellä vaikeuksia. Mutta silti tuo ryhmä elää koko ajan, ei siinä mitään selvää. Siellähän ovat Chelimo ja Ondieki, Ska, kaikki yhdessä sitten etiopialaiset, Vorku ja Gebreselassie Panetan kannoilla. Ja kohta on kierrosmatkaa maaliin ja kyllä tässä ratkaisut alkavat vähitellen syntyä. Ja nyt lähtee sitten Richard Chelimo. Mutta milloin alkaa Skaan kiri? Mä uskon, että Ska aloittaa kirin jossain vaiheessa varmasti. Ja miten pystyy vastaamaan? Ainakin luulisi. Tässäkin vauhdissa hän uskoisin. Nyt lähtee Ska kärkeen. Gebreselasiekin on mukana vielä edelleen hyvin. Ska on Chelimon rinnalla. Nythän mennään aivan samoin kuin mentiin olympiakisojen kympillä. Nyt tässä tulee todella hauska näytelmä. Nyt ei juosta kyllä enää maailmanennätystä, se on ihan varma. Nyt kytätään ja nyt katsotaan, kenellä sitten voimia riittää kaikkein eniten tuossa loppusuoran rajussa rutistuksessa. Kukaan ei takasuoralla tahdo ottaa johtopaikkaa. Ottaako Ska sen? Ottaa, joutuu kärkeen, näin sanoisin. Chelimo sisällä, Ondieki ulkona. Nyt lähtee kiriin. Ska avaa pelin. Mielenkiintoinen kilpailu. Ska, Chelimo, Ondieki, Gebreselassie. Ja eikä siellä vielä ole luovuttanut peliä myöskään Kirui. Ismail Kirui on siinä, mutta Ska tulee ensimmäisenä loppusuoralle. Skaan kiri on varsin herkkä, tulee aivan pikajuoksuvauhtia. Kalitska tulee ja Kalitska vie tässä juoksussa voiton. Siitä ei ole epäilystäkään. Ska ykkönen, onko sitten Chelimo, Ondieki kakkonen, Chelimo kolmas, Gebreselassie neljäs. 13.04.68 vuoden kärkiaika joka tapauksessa. Lopussa tuo juoksu meni vähän kyttäilyksi ja näinhän siinä aina käy, kun kovat miehet on keskenään. Ska odotti jatkuvasti mahdollista kiriin ja hän teki sen juuri niin kuin kaikki laskelmoi. Hän on hirmuinen vastaamaan juuri. Ja hän tiedetään, hän juoksee kuin pikajuoksija tuon lopun ja
siinä näette, että siihen eivät pysty vastaamaan sen paremmin Ondieki Chelimo kuin nuori mies Gebre Selassie Etiopiasta. Pankaapa tuo mies mieleen, joka vielä tässä kilpailussa on 4. Saattaa olla, että seuraavalla kerralla ei enää jää 4.